jos saan tuon kuvakon pois tuosta näkyvistä. No niin, eli tuota. Hei, saanko lukea tuolla chatissa nyt tuommoinen, joku on kirjoittanut, että on tullut tällä hetkellä todella vahvasti kyseenalaistaminen koko korkeampaan. Tuntuu, että maailma on aivan sekaisin. Kyseenalaistan omia ajatuksia, että olenko minä aivan sekaisin, kun tuntuu, että muut ympärillä ei näe maailmaa samalla tavalla kuin minä. Etsin ja odotan jotain ja en tiedä mitä. No, suunta on ainakin oikea, koska hän on semmoisen massatietoisuuden yläpuolella. Eli hänen massatietoisuus on, niin kuin, siis kyseisen henkilön tietoisuus on korkeammalla kuin yleinen massatietoisuus, joka on siinä napakeskuksen sydänkeskuksen välimaastossa keskimääräisesti. Totta kai sillä on myöskin korkeampaa tietoa, mutta keskimääräisesti. Ja tuossa täällä on vielä tuo kuvaakko, mutta miten minä saisin sen pois? Se häiritsee vähän minua. Eikö se lähde, jos sen viereen klikkaat sitä omaa? No, minä pistin sen tuonne alas. No Okei. niin, eli kyllä. Eli tämmöinen, sanotaanko, kokemus siitä, että on herännyt, että kaikki ei ole enää kohdallaan, tämä ei riitä, niin se jo kertoo sitä, että kyseinen henkilö on noussut nousemassa seuraavaan tasoon. Ja yleensä, jos on iso porras, niin se on sitä haastavampi. Ja sitten nämä viisaat kirjoitukset kertovat, että neljännessä vihkimyksessä kaikki kääntyy, se alkaa jo kolmannessa isossa vihkimyksessä, niin neljännessä vihkimyksessä alkaa sitten, niin kuin kaikki kääntyy nurin päin. Eli se, joka oli ennen ylöspäin pyrkiä, niin nyt lähteekin katselemaan ylhäältä alaspäin. Ja tuossa vaiheessa kyseinen henkilö on huomannut, että asiat todellakaan ei ole siltä, miten hänelle on uskoteltu asioita. Eli jos mennään pikkasen taaksepäin, niin minä otan tuon kuvan, se varmaan näkyneen siellä. Eli tässä, ei vaan tämä, noin. Tämä oikeanpuolimmainen kuva, jossa tämä energiavirta tulee ylhäältä alaspäin ja tarkkailee taas alhaalta ylöspäin pyrkijät, niin ne näkee suurin piirtein samanlaisia asioita ja saattaa samanlaisia tuntemuksiakin kokea, mutta se on vahvempaa tällä oikealla puolen, koska tämä korkein itse on jo selvästi vähintään 10. tasoaste. Eli asteikolla 1-13 meikäläisen ilmaiseman luokituksen mukaan, joka on introlaisten antamaa tietoa silloin, he alkoivat kouluttaa silloin 80-luvun puolella, loppupuolesta erityisesti, niin siinä tilanteessa niin kyseinen henkilö todellakin kokee asioita, eli itse asiassa hän vähän hipasi jo tätä seuraavaa diaa täällä, eli rajapinta ratkaisee. Eli kuinka paljon meidän pitää tehdä itse ja kuinka paljon meitä sitten voidaan auttaa suhteessa siihen vapaaseen tahtoon ja siihen asioiden laajuuteen nähden. Eli me monet uskontokunnat rukoilee Jumalaa, Jeesusta, mikäpähän mitäkin, poistamaan ongelmia. Kuinka paljon he itse tekevät asia eteen. Niin samassa suhteessa meitä autetaan korkeampien, sen kummemmin nimeämättä, mitään nimeä ihmisten antamaa nimeä heistä käytetään, mutta joka tapauksessa niin korkeammat tahot kunnioittaa elämänkokeiluplaneetan, joka on maapallo, niin tämän järjestelmää täällä ei puututa kuin tiukissa tilanteissa niihin asioihin, jotka ovat niin kuin planeetan elämän jatkumiselle tärkeitä. Muun muassa kohtalonvarainjoukon jäsenet joutuu niin kuin tekemään sitä, että heillä on muun muassa henkilökohtainen suojelija, serafi tai useampi riippuen tehtävästä. Niin he joutuu sitten tekemään silloin, kun planeetan elämä ja tämmöinen, sanotaanko, perusta on jo nitisemässä ja natisemässä, ja nyt on monet kohtalonvarainjoukon passiiviset ja aktiiviset jäsenet sekä maailman palvelijat että freelancerit ja muut niin aktivoituneet, ne ei voi enää katsoa vierestä. Ja sitten ne tulevat huomaamaan, että on erittäin haastavaa jollekin 6-7 tasoasteiselle, tarkoittaa napakeskus, sydänkeskus aluetta karman vyössä suurin piirtein, niin heille yrittää kertoa 10.
tasoasteen tai siitä ylöspäin jopa olevia arvomaailman asioita. Se ei ole mahdollista. Voihan sitä kertoa, mutta se on samanlainen kuin koulussakin, että alaluokilla on erilaiset opetukset, erilaiset tehtävät, erilaiset haasteet. Sitä mennään ylöspäin. Sitten kun ollaan yläluokilla, niin sitten tiedetään vähän enemmän, mutta ei se siihen pysähdy. Mennään eteenpäin siitäkin. Eli valo-olennot ohjaavat kaikkia elämää ja antavat oman apuaan siihen rajapintaan asti, kun me itse tehdään, edellyttäen, että se tarkoittaa myöskin persoonan kehitystä yhdessä siinä samalla tehtävän kanssa. Mutta jos tehtävä on laajempi ja henkilö, yksilö on vapaaehtoisena tekemässä sitä, niin se apu on suhteessa suurempi siihen, koska hänellä ei ole karmavelvoitetta, joka pitää tasapainottaa sen tehtävän opin kanssa. Niin näyttää olevan niin. Silloin se on se apu suurempi, koska hän tekee hyvää hyvyyttään, yrittää auttaa ymmärryksellään, niin hänellä ei ole sitä samalla koulutustilannetta siinä sitten niin vahvasti kuin voisi olla. Siis on niin kuin tällä toisella mahdollisuuksia tehdä laajempia asioita. Sitten kuinka me onnistutaan niin kuin raskaiden värähtelyn muuntamisessa, niin samassa suhteessa korkeat olennot eivät vapauta niin kuin energiaa myös vastapuolen käyttöön. Huom. Eli jos tiukassa tilanteessa yksilö on ajautunut oikein huithatelikko ja siinä huomaa, että nyt asiat meni vähän, ehkä ihankaan vähän pieleen, hänen täytyy sitten pikkuhiljaa alkaa korjata tilannetta ja sitten samassa suhteessa, kun hän alkaa korjata tilannetta, jos ei omat voimat riitä, niin hän pyytää sitten korkeampia voimia antamaan voimaa ja energiaa, niin samassa suhteessa myöskin nämä vapauttaa energiaa tälle pallolle ja valitettavasti ja sitä osa saattaa joutua vastapuolen käyttöön, siis materiaan puolen käyttöön. Eli tämä on aika karmea asia, mutta niin paljon kuin me omilla voimilla pystytään pakertamaan yhteiskorkeimpaa itseen sielun kautta, käytän itse kolmivaihe energisointia, kirkkaa rakkaus, äärtön viisas, rajaton voima, siitä tulee kohta paremmin, niin silloin sitä samaa määrää energiaa ei korkeammat tahot anna vastapuolelle, vaan se, vaikka se olisi miljoona, biljoonas osa sitä planeetan uudistumista, niin sekin on eteenpäin kuin ei ollenkaan. Eli ei ainakaan toinen puoli saa käyttöön, kun omalla voimilla yrittää tehdä, mutta ei he oleta eikä odota, että me kaikki asiat tehdä sitten taas sillä tavalla, että ilman heidän apuaan. Ei se ole tarkoitus. He on sitä varten, että sallitulla laadulla, määrällä, teholla siihen tarkoitukseen, mitä luojan alkuperäinen suunnitelma on tarkoittanut, niin tukea tulee, mutta kunnioittavat myöskin sitä mahdollisuutta, että elämän kokeilun rakenne ja ohjelma pitää toimia sillä tavalla, kuin näissä olosuhteissa se on mahdollista. Olisiko siellä nyt tullut kysymyksiä? Tällainen kommentti, että tällä hetkellä tulee välähdyksiä lapsuudesta ja elämästä, jotka ei tainnutkaan olla sattumia. Muistan lapsena, kun katsoin peiliin ja mietin, että minullahan ei ole mitään piirteitä. Olin jotenkin piirteetön. Nouseeko tästä mitään? Joo, se on totta. Eli nyt käydään tiettyjä syklejä läpi. Ja jos useammat syklit on samassa, sanotaan tietynlaisessa polttopisteessä, niin siinä tulee tämmöisiä oivalluksia, että, jotka on unohtunut vuosikymmenien taakse. Ja sitten tämä ajan energia mahdollistaa tulla niihin pintaan. On se mahdollista, että näitä tulee sitten sellaiset asiat, niin kuin hyvin useat on kokeneet. Eli sanotaan nyt, nythän lähtee porukkaa tasoille. Suuret ikäluokat on aika paljon niin kuin vähenemässä syystä ja toisista sattuneista rakenteellisista jutuista johtuen, mutta kuitenkin niin tämän syklinen energia, se mahdollistaa tulla uudelleen vähän niin kuin samaan paikkaan, ja sitten, mutta kerrosta paria korkeammalta. Eli ymmärretään niitä näennäisesti sattumia, mitä on matkan varrella tullut. Eli tätä on tullut useasta paikasta, niin henkilöt on ihmetelleet, että se ja se oli 20 vuotta sitten, 30 vuotta sitten, 10 vuotta sitten semmoinen henkilö yhteyksissä, ja se 1-2 tuli mieleen.
Kyllä se on tässä päässä kansan näin tapahtunut, että tällaista on menossa. Sä sanoit jotain tuosta, että kohtalon varajoukossa olevilla henkilöillä on nämä serafit enkeleitä tai palovartijoita. Suojelu, siis jokaisella on normaalin elämän ja kuoleman enkeli on jokaisella. Sitten on tämä niin kuin serahvi, on suojeluserahvi, on yksi olento vähintään annettu lisää tähän juttuun. Ei ole ainoa, vaan annettu lisää siihen hänen tehtävälliseen suojelusuorittamiseen, että hän pystyy tekemään sitä tehtävää siinä määrin, kun on tarkoitettu. Ja jolla voi olla useampikin. Mä sanon, että kyllä ainakin omallani serahvilla on ollut täystyö välillä, että ihmettelee vaan, että kuinka hän, jos hän muotoa voi käyttää semmoisesta energiasta, niin ehtii kaikkeen sellaiseen, koska nämä tietävät meidän ajatukset ja ihmistason suunnitelmat ennen kuin ne edes on ajattelutasollakaan, mitä ne meinaa suunnitella. Ja sitten siinä vaiheessa voivat niin kuin tehdä tyhjäksi asioita, jotka olisi vaarallisia, tai sitten jos se liittyy karmaan, niin hekään ei tietenkään puutu siihen, koska heillä ei ole oikeutta, vaan heillä on tämmöinen toisenlainen tehtävärakenne. No, mitä sä sanot tuohon? Mä esimerkiksi sain silloin parikymmentä vuotta sitten tiedon siitä, että he itse toivat sen tai ne, nämä energiat, kun oli jossain tilaisuudessa, jossa sitten kysyttiin sitä oman enkelin nimeä ja se tuli vähitellen, että Seraa ja sitten tuli Fit. Ja sitten mä ajattelin, no mitäs tämä tämmöinen, tähän on enkeliryhmä, eikä suinkaan yksi enkeli. Juuri ja näin. Sitten tuli vähitellen se tieto, että on 5 serafia, ja minähän olin sitten, että no noinko huono mä oon, että mulla pitää olla 5 vartijaa täällä. Ei se kuule ole sitä, vaan sulla on niin laajat tehtävät, eli katsoppas, tämähän se jännä juttu onkin, vähemmän edistyneillä sieluilla, jotka on siinä 4. asteen, 5. taso asteen hujakoilla, niin heille riittää ryhmäohjaus. Ei ole semmoista tarvetta, niin kuin että yksilökohtainen, henkilökohtainen opastus olisi paikallansa, vaan sitten taas tehtävä haasteellisuus, kun menee eteenpäin, niin silloin tarvitaan niin kuin näissä kontaktoinnissa ja tässä energian jakamisessa, eli tietoille ei ole yksistään koko totuus, vaan siinä on myös se energialinkitys ja linjoitus, ne säikeet, mitä rakenteissa on mukana, siihen kun liittyy vielä tämän vastapuolen torjuntayritykset astraalimaailman alemmilla ulottuvuuksilla erityisesti on näitä, jotka on jäänyt sitten sinne välitasolle syystä tai toisesta jopa kauan sitten, kun oli tämä Luciferin hässäkkä, niin jää jopa olevaistettuja olentoja sinne loukkuun, koska heiltä irrottivat virtapiirit sen takia, koska he valitsivat jonkun toisen variaation suuresta suunnitelmasta kuin se alkuperäisen. Eli heillekin voinut sattua näin. Eli korkea-arvoinen tämä enkeliolentoluokkaan kuuluva tietoisuus, niin haksahti niinkin vähäpätöiseen asiaan kuin ylpeyteen. Hän ei erätin tietojen mukaan tahtonut olla luoja juoksupoika eikä kenenkään muukaan. No, kakkoseksi jäi, niin jää ihmisetkin, jotka luulee olevan luojansa parempia manipuloidakseen geenejään ja kromosomiaan ja perimäänsä. Kakkoseksi tullaan jäämään ja kirkkaasti siinä touhussa. Eli jos ei anneta luontaisen evoluution tehdä se, mikä sille kuuluu. Hei, tuossa on nyt chatissa on tuommoinen kysymys, että kun ihmisillä on erilaisia järjestelmiä enkeleiden ja muiden ryhmittelyyn, millainen enkeli tässä yhteydessä on serafi? Koska erään ryhmittelyn mukaan, joka minulle on tuttu, serafit ovat alkulähteistä seuraavia todella korkeita enkeleitä. Ihan vaan tarkennusta pyydetään. No, sanotaan näin, että
nämähän on ihmisten antamia nimiä ja jaotuksia. On planeettatason sekä deivoja että enkeliolentoja, on solaarisen tason deivoja ja enkeleitä, on sitten suurempien kokonaisuuksien, eli esimerkiksi galaksitason deivoja ja enkeleitä ja niin edelleen, ja serafeja. Eli tämä on semmoinen yleisnimitys ja riippuen sitä koulukunnan käyttämästä tarkoituksesta. Urantia-kirjassa on muuten tavaton määrä lueteltu näitä erilaisia enkeliluokkia, rinnakkaisia ja tasoja. Eli siellä on mielestäni laajin, mitä on nyt eteen tullut, koska näin taas näitä englannin kieltä enkä muuta hallitse juurikaan, niin näin pääse sitten ulkolaisiin lähteisiin, mutta näin Suomessa saatavista tiedoista, niin selvästi Urantia-kirjassa on niin kuin laajin luokitus, mitä on mulle tullut eteen, mutta ei he ole sillä tavalla arvoista eikä nimistä kiinnostuneita eikä kiinni, vaan monta kertaa he ei tahdo edes sanoa sitä tehtävääkään, mitä varten he on, vaan heillä on tärkeämpää, että se asia hoituu ja sillä sipuli he häviävät vähin äänin takamaastoon, olipa sitten suojelustähteläisiä, suojelusenkeliksi kutsuttuja tai jotain muita. Eli aikanansa, kun tuli tämä 144 suurin delegaatio, 144 000, niin suurin lähetystö, kun koskaan on tälle palolle tullut, sitä ennen tuli toki, sen jälkeenkin on tullut, mutta se on suurin Sanatkumaran johtama joukkio aikanansa, joka jaettiin kahteen osaan, ja sitten nämä, jotka jäi niin kuin soinnuttamaan tasoille, niin heille ei ollut tarkoitus ainakaan siinä vaiheessa ottaa ihmismuotoa eikä kehollistua, vaan sitten nämä kantajaksi kutsutut, niin ne joutuivat laskeutumaan eri tavoin pieninä ryhminä niin kuin tänne ihmisten keskuuteen. Ja sitten lisäksi niin siinä niin he eivät saaneet alkuun etsiä toisiaan, ja heidän piti suostua siihen, että heidän ylemmät keskuksensa suljetaan. He eivät saaneet käyttää niitä tietoja, taitoja, kykyjä. Eivät saaneet muistaa historiaa. Levirrat päälle. Eli ei saisi mennä näin ytimeen, mutta oma muistuni siinä tapauksessa löytyy tästä Ajanvirran ajatuksia -kirjasta löytyy se tarina, niin sillä tavalla, kun minä sen muistan, niin kyllä sanotaan, että jos joku on kokenut sielun pimeän yön, niin sitten kun kokee vielä henkisen pimeän yön sinne sielun kanssa, niin sitten on vitsit vähissä. Se tilanne, mihinkä laskeuduttiin, kun meitä ripoteltiin sinne tänne, niin oli mustaakin mustempi, pimeääkin pimeämpi. Ja sitten siinä minä tajusin, että onko minä ihan hullu näin primitiiviselle planeetalle ja niin pitkäksi aikaa. Sitten se muisto vietiin pois. Se oli viimeisin muisto, minkä minä muistin. Sen jälkeen on yrittänyt palaa palalta koota. 1700-luvulta alkaenhan sitä ruvettiin käynnistämään 300 vuotta ennen, ruvettiin siis käynnistämään tätä uutta aikaa, että ei se ole hetken humahdus ruotineen karvoneen sinne viidenteen ulottuvuuteen mennä. Ei se niin meniskin, niin olisipa helppo. Miten kävisi niin vähemmän edistyneelle sielulle, niin ei se ihan silleen mene. Valitettavasti, vaikka mieli tekisi, että toivoisi, että menisi, mutta kun ei. Niin, olisiko tässä vielä kysymyksiä, ajatuksia? No Esa, tässä minulla oli käsi siellä pystyssä. Se ei näkynytkään nyt tässä, kun minulla oli tuo chatti auki. Okei. Joo, niin semmoinen kysymys, kun minulla on sillä tavalla, että se minun ajattelu ei ole enää pään sisässä, vaan se on tuolla jossakin ulkopuolella. Niin mikä se semmoinen kuvio on? No, olet yhteydessä sielusi kautta todennäköisesti korkeamman itsesi suuntaan, koska eihän se kehoon lopu tämä tietoisuus. Ja sitten varmaan useammalla on kokemuksia siitä, että hän voi tuntea kipua esimerkiksi kehon ulkopuolella. Silloin kun aikanaan se minua 80-luvun lopulla ruvettiin kouluttamaan, niin eka kirjassahan minä kerron sen. Siis mulla koski, minä kokeilen mihin se koski, 30 senttiä tuosta, puoli metriä tuosta. Siellä kun niitä palasia liikuteltiin paikalleen, niin minun piti olla paikallaan niin kuin hammaslääkärissä. Eihän siellä poukkoilla eikä sählällä, vaan ollaan
hyvin paikallaan, niin minä sitten joskus kokeilin, missä kohti se kipu on, niin herra jeestas, se on tuossa. Jos olisin mennyt lääkärille sanomaan, niin kuule, olisi tullut piipaa auto äkkiä sinne pihalle, mutta minä tiesin, ja yleensäkin tämä ensimmäisen aallon nämä tiennäyttäjät tietää, että on asioita, joita ei saa mennä puhumaan. Sen toisen aallon näille tiennäyttäjille ja tietoisuuden avaajille, niin niillä on helpommat olosuhteet, koska me ollaan ensimmäinen aalto raivattu tämän nykyisen systeemin tietoisuuskenttä jollain tavalla auki. Ja nämä kolmannen aallon ovat jo niin kuin tavallaan kehittymässä, syntymässä, mutta heillä ei ole muodostunut selvää käsitystä, mikä on heidän tehtävänsä tässä. Eli tämä on niin kuin aika haastavaa, kun se menneiden kehollistumienkin kaikki roiskeet joudutaan käymään läpi, mitkä estää sitä laajempaa työtä. Eli tarkoittaa myös sitä. Mitä enemmän teet planeetta puhdistusta, samassa suhteessa sinun henkilökohtainen karmasi kepenee. Johtuu siitä, että suuremman etu menee aina edelle pienemmän etua. Eli tässä syystä niin minä painotan tätä menetelmää, ja se on sitä paitsi vielä seitsemännen säteen syklinen menetelmä. Senkin tajusin vasta joku aika sitten, eli tätä alettiin opettaa silloin 8687 ja sitten silleen, eli kirkkaan rakkaus puhdistaa. Ääretön viisaus kohottaa, antaa siis korvaavan ohjelman. Rajaton voima vahvistaa ja ehdottomasti tuossa järjestyksessä. Ensi on se rakkausenergia puhdistaa, viisaus uusi ohjelma ja rajaton voima vahvistaa, että ei vahvistu väärät asiat eikä väärät ohjelmat meissä. Eli sitten on erilaisia koulukuntia, jotka vahvistavat asioita. Kyllä siellä hyvät ja huonot saattaa vahvistua tietämättään, ellei ole sitten hyvin tarkkana, että se kohdentuu nimenomaan siihen korkeampaan tarkoitukseen. Eli kirkkaan rakkaus, ääretön viisaus, rajaton voima. Eli tämmöinen seitsemännen säteen syklinen sykintä on tässä kyseessä, mikä silloin aikanaan opetettiin, jota en ymmärtänyt, että se siihen liittyy, mutta no, selvisi vähän tuokin matkan varrella. Olisiko nyt ajatuksia, kommentteja? No, tuohon tulee nyt niin kuin tämä aika mieleen, että kun mitä eletään nyt, tämä melko haasteellinen, tietysti se on jokaisessa ajanjaksossa on omat haasteensa, mutta mitä nyt mennään, että tämä on niin polarisoitunut tämä meidän maailma, niin eli tässä ajassahan lienee sitten entistä tärkeämpää se, että me tehdään sitä puhdistusta ja haetaan sitä rakkausviisausteemaa tänne meidän maailmaan. Kyllä se on. On tullut siihen tulokseen ja parempaakaan en yli 35 vuoteen ole löytänyt, että ainakin se sen aikaa on ollut koordinaatteja tässä päässä. Tässä päässä sitten on kehottanut ihmisiä siihen suuntaan tulemaan, että kirkkaan rakkaus puhdistaa, ääretön viisaus antaa uuden ohjelman, rajaton voima vahvistaa. Ja siinä sitten, koska me ollaan moniulotteisia olentoja, niin meillä on sielukehostot vastaavassa planeettatasossa, mikä näkyy tässä, eli täällä vasemmalla puolella olevassa kuvassa, ja sitten oikealla on tämmöinen hahmo. Eli me ollaan vastaavalla sielukehostoenergialla yhteydessä tuohon planeettakentän vastaavaan kerrokseen. Eli astraalikehostot on astraaliavaruuteen, mentaalikehostot mentaaliavaruuteen, ja sitten jokainen kuljettaa mukanaan omaa kehitystasoaan ja astettaan vastaavaa henkimaailmaa aktiivisena. Eli tarkoittaa sitä, että vähemmän edistyneillä sielulla on vähän karkeavärähteisempiä tasoja siellä aktiivisempana, ja sitten enemmän henkisesti edistyneemmällä sielulla on sitten korkeampi värähteisiä laajemmasti sitten aktiivisena hänen oman energiakenttänsä niin kuin lähellä. Eli se toimii tavallaan sillä tavalla niin kuin virittäjänä, eli pitää aktiivisena, pitää korkeampi yksilö, siis sielu on kyseessä yksilössä, niin sen suurempi energiavaikutus sillä on tahallisesti ja tahattomasti. Eli sehän se meillä ihmisenä haasteena on, että jos on älysäteen ja on vielä tulta aika paljon astrologisessa kartassa, niin
höyryt voi korvista nousta välillä, kun ei asiat tapahdukaan sillä tavalla niin kuin olisi toivonut, mutta sitten myöhemmin huomaa, että no olipa se hyvä, ettei ihan mennytkään silleen, että se olisi mennyt ojasta allikkoon, mitä olisi väkisellä yrittänyt viedä, mutta jotkut viisaammat käänti ruoria, että sot poika, että eipä mennä sinne päin. No, oliko ajatuksia? Tuolla chatissa on nyt jälleen tämmöinen juttu, että jos vapaaehtoiset sielut ovat tulleet tänne auttamaan ja karmaa ei enää ole, miksi henkinen eteneminen on niin vaikeaa? En tarkoita pelkästään sitä, että muisti tehtävästä on kadonnut, vaan sitä, miten paljon esteitä polulla on. No, noin. Siinä samalla on ilmeisesti kysymyksessä vapaaehtoisuuteen perustuva karman suodattaminen. Nimittäin, kun esimerkiksi sanotaan vaikka hiljaisuuden avataarat, niin heillä ei ole pirun vertaa karmaa tänne tullessaan, mutta he ovat jonkin verran laskeutuneet alemmaksi saadakseen juuret tähän ihmistasoiseen elämään, voidakseen suorattaa sitten sitä kautta niin tätä karmaa esimerkiksi kehossa sairauksina tai tämän tyyppisinä juttuna. Voi olla, että elämän suhteettomina raskautena. Eli sitten tämä vapaaehtoisuus, vaikka on vapaaehtoisena tullut, mutta se on käynyt kuin sanotaan täille tervassa, symbolisesti sanottuna, että kyllä tänne on helppo tulla, niin kuin Orionisorissa aikanaan, kyllähän sinne mentiin auttamaan porukkaa, mutta kun sotkeuduttiin itse sinne karmaan, sitten sillä tavalla, että kun laskeuduttiin, ketkä laskeutui kehollistumaan heidän sotiville vastapuolille, niin sitten ne sotkeutui sen planeetan järjestelmien karmaan, ja niitä jälkilöylyjä käyvää vielä maassa tällä hetkelläkin. Eli Orionin sotien jälkilöylyjä 150 000 vuotta sitten oli semmoiset pirskeet siellä, että ei ole paremmasta väliä. Ja sitten tuossa idän ja lännen vastakkainasettelussa on selvästi sieluja on vastakkaisilla puolilla, eli ottaa heijastajan sieltä, että yhtä päättäväisesti ja itsepäisesti ja vänkeävät asioita, mikä mihinkin suuntaan omasta mielestään totuus on, vai heillä ei missään muualla. Mitallissa on kaksi puolta, ja totuus on jossain siinä välimaastossa, sanoo suomalainen upseeri yhdessä uudislähetyksessä. Ja olen hyvin vahvasti sitä mieltä, että totuus on siellä välimaastossa, se ei ole kummallakaan puolella vain. Onko Esa-Matti sulla vanha käsi vai onko uusi käsi? Vanha käsi, minä otan pois, mutta minulla on kyllä yksi kysymys, tässä uusi kysymys tuli mieleen. Tästä karmasta, niin kun minun käsitys on se, että karmahan ei tarvitse niin kuin suorittaa niin kuin pelkästään esteillä tai vaikeuksilla. Sitähän voi suorittaa yhtä hyvin hyvillä töillä. Nimenomaan. Auttamalla, ettei se tarvitse olla vaikeaa. No katsos, se on just näin. Eli energiatyöskentely on persoonaton hyvä työ. Kun lähettää planeetalle kirkkainta rakkautta, äärettä viisautta, rajatonta voimaa, esimerkiksi poutataivaan sinistä lähettää, tai sitten hohtava valkoinen poutataivaan sininen kirkas raikkaa vihreä, niin se on hyvä työ. Se hyvä työ ei tarvitse olla fyysistä, konkreettista, vaan se voi olla myös todella sellaista, joka on energisesti vaikuttavaa, vaikka henkilö ei koskaan sitä ääneen sanoisikaan. Eli tällainen on niin kuin, mielestäni me hyvin vähän arvostetaan sitä, mikä ei ole konkretiaa. Kaikki, mikä on käsin kosketeltava, niin totta kai se on siinä ja todeksi näytettävissä, mutta entäs energiatyö? Herkät ihmiset näkee, tuntee, että oho, onpas tuolla mahtavat virrat ja onpas siinä ryhmässä silloin ja silloin mahtavat virrat. 2000-luvun alusta alkaen on tehty tätä eri muotoisesti tätä energiatyöskentelyä sitten täällä suunnassa niin kuin säännöllisesti. Eli vaikka sitä ei välillä ole ilmoiteltukaan tuolla pitkin maailmaa, niin silti kuitenkin jokunen porukka aina on niin kuin tekemässä sitä. Ja tähän uuden tietoisuuden virtaan liittyy myöskin tämä astrologiset ja astronomiset jutut. Se on molempia. Eli se ei ole pelkästään astronomiaa eikä astrologiaa, vaan se on jonkinlainen yhdistelmä siihen suuntaisesta jutusta. Ja Hannele itse oli myös yksi henkilö, joka aina tarpeen mukaan tuli paikalle, kun tätä uutta kirjaa Käärmeen kantaja, solaarinen soinnuttaja. Eli tämä
käärmeen kantajan tähdistöhän on siinä skorpionin ja jousimiehen välimaastossa avaruudessa. Sen yläpuolella on Herkuleen tähdistö ja kahta puolta käärmeen kantajaa on sitten tämän käärmeen tähdistöt. Eli siinä on niin kuin kolmen tähdistön tämmöinen fuusiokombinaatio, eli tämmöinen kaikkeiden alkulähteen eräänlainen heijastumaan muoto. Eli kolmioiden oppikuulema tulee olemaan Alisipelin opetusten mukaan niin tulevaisuudessa hyvin merkittävässä asemassa tässä henkisyydessä. Eli niin kuin se on kirkkokin opettana, isä, poika, pyhä henki ja niin edelleen eri nimillä. Ensimmäinen lähde, toinen lähde, kolmas lähde, Urantiassa ja sillä tavalla. Mutta tämä uudenlainen tietoisuuden avautuminen, eli lähinnä se, että polarisaatio, eli vastavoimat täytyy fuusioittaa ja hallita jollain tavalla. Esimerkiksi mulla on aurinkomerkkinä leijona, niin minun karma on vesimiehessä, eli maa on, kolmas sade on tuossa vesimiehessä, niin minun oppini on karman kentässä yrittää hallita tämän vesimiehen ominaisuuksia ja leijonan energialla. Niin siinähän on mielenkiintoista haastetta, jotka astrologiaa perehtyneet, niin he varmasti tietää varsinkin esoterista astrologiaa, niin se on aika haastava. Ja sitten esoterissa astrologiassa niin tuo kehä pyörii vastapäivään ja taas perinteisessä niin se pyörii myötäpäivään. Eli siinä tulee mielenkiintoinen juttu, samoin kuin nuo risti, olla ristillä. Eli se ristin rakenne muuttuu, että se onkin viiskanta, tai sitten kuusikantainen joku kiderakenne tai vastaava. Eli se ei ole enää semmoinen niin kuin olla ristillä raskaassa energiassa, vaan siihen tulee niin kuin avaavat virtaukset maailmankaikkeudessa. Niiden syklinen aika on suuremmassa solaarisessa järjestelmässä, jossa ollaan 7 aurinkokunnan niin kuin kytköksessä. Eli vaihto-oppilaita tapahtuu, oppilasjärjestelmä tapahtuu ristin rastin tässä niin kuin sitten näihin 7 aurinkokunnan kesken. Toki muualtakin tulee, mutta siinä erityisesti. Olisiko tässä ajatuksia? Tuolla on Hannulla käsi pystyssä. Liittyykö tähän vai aikaisempaan? Tähän liittyisi. Mahtuuko nyt kysymys? Niin. Eli sivusit tuolla aiemmin tätä suuremman mittakaavan juttua niin kuin Suomen asemasta, ja tämä päivä on hyvin haastava ollut, ja varmaan tulevaisuuden kannalta tuo Suomen rooli ikään kuin idän ja lännen välissä, niin miten näet tämän NATO-koukun tässä nyt asettua, että onko tämä niin kuin juttu, missä pitäisi olla jotenkin myötä tai vastaan tätä. Kova paine tuntuu olevan tähän liittymiseen, että onko sillä joku vaikutus sitten, jos tehdään niin tai näin. No, omakohtainen käsitys on hyvin selvä. Jos olen yhden puolella, olen jotain toista vastaan. Ja varsinkin ne kansat, maat, valtiot, jotka ovat häärimässä oman mantereensa ulkopuolella, ovat energisesti erittäin heikoilla jäillä kosmisesta näkökulmasta katsottuna, ja kun vielä kutsumatta monta kertaa. Eli niillä on kaikkein suurin karmaattinen haaste edessään sitten selvitellä sotkujansa, jotka on kutsumatta vieraiden kansojen alueella. Mitä edempänä on sieltä lähtöpaikastaan, sen suurempi haittaavuusaste näyttää tulevan. Tietysti tekojen haitto, onko palkkalistoilla siellä nitistelemässä tuntemattomia henkilöitä vai mistä syystä, niin se raskausaste on, mutta minulla on selvä kanta. Eli kaksi asiaa liittyy maailmankaikkeuden perustaan. Vapaus ja elämän kunnioitus. Jos nämä kaksi asiaa täyttyy rauhan tekemisessä, tai Krishnamurti sanoo, että keino on itsessään päämäärä, jos tahdotaan pysyviä tuloksia. Jos nämä kaksi ehdot täyttyy, niin mikä ettei, mutta kun ne ei näytä täyttyvän, pikemminkin toisinpäin. Mitä taidokkaammin
teknisten laitteiden avulla tuhotaan elämää, aiheutetaan vastapuolelle ongelmia, niin ei palvele minun käsitystäni, ei todellakaan. Tämmöistä. Onko vielä ajatuksia? No, tuolla on, mä en tiedä, liittyykö se nyt oikeastaan, tämä liittyy niin kuin kokonaisuuteen, vaan tuommoinen kysymys, että miksi herääminen tapahtuu yleensä suuren romahduksen kautta. Kysyjä oli sosiaalinen uran huipulla ja eli unelmaa, sitten yhtäkkiä matto vedettiin jalkojen alta ja olikin yksin, olinkin aivan yksin, kukaan ei enää ymmärtänyt minua ja alkanut jo epäilemään itseäni, vaikka olen sosiaalisessa mediassa alkanut löytämään muitakin. Miksi tämä on niin yksinäistä? Siksi, koska häneltä nousi taso. Eli hän nousi siitä, missä hän oli enemmän joukkotietoisuudessa, uransa huipulla. Se vaihe oli aikanaan tällä allekirjoittaneellakin. Minä olin parhaassa uraputkessa aikanaan siellä mekaanisessa puujalostusteollisuudessa. Ja mulle tultiin sanomaan sitten, että älä anna valua elämäsi käsiesi läpi. Minä kysyin, että mitä? Että minä olen parhaassa uraputkessa, tuotantopäällikkö ja tuurasin siellä välillä ja silleen. Eli sanotaan näin, että olin väärällä alueella. Eli se homma meinasi jäädä tekemättä, jos minä olisin jäänyt siihen, että lähtenyt sitä raitaa vetämään, niin mitä minulle olisi jäänyt viiva alle? Ei todellakaan sellaista ainakaan, vaikka on tietysti aina tullut kaikenlaista matkan varrella, että eihän tätä vauriota kukaan selvi, ei todellakaan. Vaurioita tulee, sitä ei voi välttää täysin. Mutta sitten kuitenkin täytyy yrittää tehdä se, mitä parhaaksi kokee, ja sitten minkä tehtävän silloisen tehtävän on ottanut. Jos on pyytänyt ja päässyt kohtalon varajoukkoon, maailmanpalvelun uuden ryhmän juttuihin, tai sitten Kalevan tyttären ja poikien porukoihin, tai kaikissa kolmessakin vielä on mukana, niin ei siinä hirveästi anneta liikkumaa tilaa, että lupaus on lupaus yöllä tai päivällä, mutta ei se tarkoita sitä, että rupeaa niin kuin hammasta puuren tekemään, vaan tekee sen siinä heti. Mieluummin siinä ja heti, kun yrittää viivästyttää, koska se kuitenkin on edessä. Eli tuommoisia ajatuksia. Siinähän se sulla on seuraavana otsikkona, etsijän tuskainen tie. Se on just näin. Eli intuitioni sanoi tuon, että otan noita esille. Eli olosuhteet maaplaneetalla on olleet kaikkea muuta kuin sellaisia, mitkä ovat olleet tälle henkilölle sieluna siellä, mistä hän lähti aikoinaan. Eli se on kirkkaasti korkeammista ulottuvuuksista suuri osa lähtenyt. Onhan siellä sellaisiakin tapauksia, että korkeimmissakin maailmoissa, niin kuin Orionin hässäköissä kävi, niin haksahtaa sieluja, joilla putoaa sitten tasoasteet, ja ne päätyy sitten primitiiviselle planeetalle karmaattisista syistä opettelemaan. Eli täällä maapallolla on myöskin planeettakarmaa. Eli kaikki ei ole henkilökohtaisesta karmaattisista syistä. Ja osa auttajista on tullut sen planeettakarman velvoittamana auttamaan niitä, jotka on tuotu niin kuin kosmisena, mitenhän nyt rumasti sanoisi, ongelmajätteinä tälle planeetalle. Mutta sama homma on tällä edessä tulevaisuudessa. Tulevat maapallolaiset joutuu jossain vaiheessa, siellä on useita planeettoja, jonne kuskataan vähemmän edistyneitä sieluja. Nyt he ei saa enää kehollistua tänne, koska he pudottaisivat tätä keskiarvoa. Niin oman kehollistumansa jälkeen karmanneuvostossa tekevät päätöksen, että lähdetkö nopeutettuun kehitykseen. Jos et lähde, niin tätä tietä olkaa hyvä. Siinä ohjataan sitten nuorempiin maailmoihin tekemään sitten näitä omia karmaattisia oppiaan. Jos et opi hyvällä, niin opit sen kuitenkin. Menipä sitten aikaa muutama 100 000 vuotta. Siellä kaikkeudessa on aika suhteellista, niin se ei sitten tälle sielulle tietysti on karmea oppi, kun se tajuaa jossain vaiheessa, että olisi ne asiat voinut mennä helpomminkin kaikessa suhteessa. Mutta se, että muilta korkeimmilta maailmalta tulleita sieluja, niin ne
alkavat muistaa sen alkuperäisen, sanotaan kuulakkuuden, positiivisuuden, oikeudenmukaisuuden, järkevyyden, se heijastelee läpi, valskaa enemmän ja enemmän läpi, niin sitä karmeammalta tuntuu nämä paikalliset olosuhteet. Eli niissä ei ole niin kuin välillä päätä eikä häntä, ja henkilöt ahdistuu siitä, että vaikka kuinka yrität tuulimyllyjä vastaan taistella, niin joskus tuntuu, että seulallakin menee vettä helpommin, kun se asia etenee, mutta kun ihmiset ei ole valmiita. Kyllä niillä on aikaa seuraavat 26 000 vuotta, jos sekä kierto ei riitä, se kosminen vuosi, niin seuraavat 26 000 vuotta ja niin hamaan tappi asti, kun koko planeetan henkinen kehitys ei ole edes puolessa välissä sitä, kun planeetta asetetaan valoja elämään, niin kyllä tässä aikaa joillakuilla on, mutta ehkä ei ihan kaikilla niille, jotka on tulleet vapaaehtoisesti. No, olisiko tuossa sitten kysymyksiä? Eli tuossa suurin ahdistus tulee useimmiten siitä, että yksilöllä ei ole käytettävissä tarpeeksi apuvälineitä, mikä voisi tehokkaasti korjata vallitsevaa tilannetta. Eli tämä on suuren ahdistuksen niin kuin paikka ollut tässä Itä- ja Lännen jännitteessä nyt näinä aikoina. Tietää ongelman, mutta kun ei ole mitään mahdollisuutta suorana, olen lähettänyt eduskuntaa hallitukselle, ministeriöihin, kaikkiin mahdollisiin paikkoihin omia käsityksieni asiasta. Ja sillä tavalla eri asia lukeeko vai ei, mutta sen tehtävä olen tehnyt, mihin valtuuteni on ja ymmärrykseni antanut myöten, enempää en voi tehdä. Ja sitten tuossa, että koemme suunniteltua kansanmurhaa, totta, eli väestöä tehdään tarkoituksella sairaaksi. Kuka siitä hyötyy? Lääketeollisuus. Pilleriä poskeen, oireille ja muuta sellaista, niin silläkö se kuntoon tulee? Eli tuettaisiin terveydellisiä juttuja, hiveaineet, vitamiinit kuntoon ja sellaiset asiat, niin olisi olo ihan erilaista. Ja sitten se järkytys siitä, että kuinka heitä on todella johdettu tarkoituksella harhaan, niin se saattaa olla monelle melkoinen haaste. Yksi sanoi, että hän pyöri yhden yön, kun hän tajusi tämän tilanteen. Siis hän kerta kaikkiaan vietti niin tuskaisen yö, että hän tajusi, että kerta kaikkiaan häntäkin on höhnäytetty. Ja koko media tekee parasta aikaa sitä, niin se sanoi, että kyllä on luja yö, hän kävi tietyllä tavalla sen oman sielun pimeä yönsä siinä, mutta ei me olla yksin. Kyllä meillä on tukijoukkoja tuolla, mutta se rajapinta, niin paljon kuin me itse tehdään, meidän rajapintaan saakka tulee sitä apua. Ja sitten mitä laajempi tarkoitus on ilman karmaa, niin sen suurempi se apu on. Mutta sitten se on selvää, että on joitain asioita, jotka vaatii sitten prosessointiaikaa, eli jos on joku kuudennen tasoasteen yksilö ja sen pitäisi ymmärtää kahdeksannen tasoasteen asioita, niin ei se ole mahdollista, vaikka kehitystä on nopeutettu. Joiden kuuden kohdalla on jopa armosta annettu yksi tai kaksi tasoa lisää sen takia, että henkilö edes yrittää. Eli se on jo paljon, se painaa tämmöisessä muutoksen ajassa hyvin paljon, että henkilö yrittää ymmärryksellään, niin silloin häntä tuetaan ja autetaan semmoisena niin kuin rohkaisuna, tukipalkintona, että nyt saat semmoisen ja semmoisen, tulee oivallus, ja yleensä ne tulee niin kuin sanotaan salama kirkkaalta taivaalta ilman ennakkovaroitusta. Sitten eli pitää aina niin kuin ilmaista tavalla tai toisella, mulla on kohta puolin 72 mittarissa, että jos olisin vähän nuorempi, niin saattaisin mennäkin tuonne kadulle, ja jos tiukka paikka tulee, niin menee siitäkin huolimatta, olipa ikää mikä tahansa. Mutta nyt en ole kokenut, että se on justiinsa minun juttuni, vaan silloin niin kuin nuoremmille se homma, ja mulla on taas tämä tiedon viemisen puoli, ja sitten seitsemäs kirjas tuli silloin näki päivän valon, jossa tuhannellekin on sitten omalta osaltaan mukana ollut tukemassa, kun on säädelty ja tunnusteltu näitä elämänvirtoja erilaatuisina. Mitenkäs, onko siellä kysymyksiä? No, täällä on tällainen kysymys, että paljon puhutaan kultaisesta ajasta, mikä olisi tulossa, niin mitä mieltä, Kalevi, olet siitä? No, se on aina semmoinen ajatus tai ohjelma sillä taustalla, että
se todellisuus on kyllä niin kuin aina edessäpäin. Eli mennyt aika on yleensä raskaampi, haastavampi kuin edessä oleva aika yleensä. Mutta nyt on kysymysmerkki, että kuinka pitkällä notkahdus käy ennen kuin taas päästään siihen samaan linjaan, missä oli tarkoitus olla jo. Eli kuinka paljon ihmiset antaa vedättää itseään suohon ennen kuin pääsee kuiville. Eli kultainen aika on aina edessäpäin, eli se täydellisyys on just se porkkana kepin nenässä, jota kohti mennään. Eli jos eilinen päivä oli huono, niin huominen on parempi, ja sillähän sitä jaksetaan, oli tilanne sitten mikä tahansa. Niin, onhan tämä varmaan tämä aika niin kuin tosiaankin tällainen hankala ja vaikea aika. Meistä monet on elänyt tai elää jossain todellisuudessa muinaisissa energioissa ja tulevissa kyllä energioissa. Ja se, että mikä se on se, millä tavalla nämä integroidaan nyt sitten. Ensinnäkin erotellaan akanat jyvistä ja sitten integroidaan niitä asioita tässä hetkessä. Kyllä. Niin, tämä on varmaan semmoinen aika merkitsevä juttu. Niin se on. No aikanaan sä kysyin itseäni viisaammilta toisilta tasolta, lähinnä avaruusporukkaa oli silloin projektiryhmä suurimmaksi osaksi, oli siinä muutakin sakkia, niin että millä minä ylipäätään voin varmistaa, onko joku asia tosi vai ei. He sanoo, että kolmella tavalla. Ikivanhat totuudet, huippu uusi tieto, ja niin sanotut jumalalliset ilmoitukset, hengelliset ilmoitukset, niihin pitää olla linjassa keskessä. Sanamuodot voi vaihdella, mutta niihin pitää olla linjassa keskessä. Eli muinaiset ikivanhat niin kuin perustatiedot, sitten on uusi huipputieto ja sitten vielä nämä hengelliset jumalalliset ilmoitukset, niin niihin pitää olla kaikki niin kuin linjassa keskenänsä. Silloin se on niin kuin tosi. Ja tuossa kuvassa niin viitataan lähinnä semmoisten paikkojen puhdistamiseen, kun tämä seuraava sykli, eli tämä kaloista vesimieheen, vauhdittuu koko ajan, ei se ole vuoden eikä kahden juttu, ja sanotaan, että jossain 2119 vuoden hujakoilla ollaan saavutettu yksi välivaihe siitä, että ei kannata ihan niin hötkyilemään ruveta tässä, eli tässä en minä ainakaan tässä kehossa ole näkemässä sitä 2119, oli tietty syklinen vaihe on niin kuin jätetty, eli se on solaariseen järjestelmään kytketty, sille ei vahda ihmisetkään mitään, se tapahtuu hyvällä tai huonolla, mutta tapahtuu kuitenkin, ja siihen liittyy myös erilaisten paikkojen puhdistaminen, eli tarkoittaa sitä, että joidenkin asioiden raskaat värähtelyt täytyy, tapahtumien värähtelyt täytyy puhdistaa, mutta on myös sellaisia aikakapseleita, jotka ei ole vielä tarkoitettu lainkaan avattavaksi. Eli ei meidän aikana kaikkien aikakapseleiden ole tarkoitus avautua, eikä ne tiedot ole tarkoitus nykyiselle ihmiskunnalle, vaan siellä on myös paljon sellaisia, sanotaan, salattua, suljettua tietoa, jotka odottaa parempaa ymmärryksen aikaa. Sanotaan, että jos keskiverto ihmiskunta olisi jossain 8. tasoasteella, niin kyllä olisi erilainen meininki tällä pallolla. Ja siinä kun 7. tasoaste, eli sydänkeskus avautuu, niin henkilö alkaa kulkea omia polkuja. Ja sitä tämä materiaan raskas puoli, nämä pimeyden voimat, niin yrittää jarruttaa. Että sitten tämä popula karkaa heidän käsistään. Kukaan ei kuuntele, heitä nauravat päin, näkevät, tekevät mitä haluavat ja valitsevat sellaisia henkilöitä sinne päättämään keskuudestaan, jotka oikeasti tekevät asioille niin kuin niille pitäisi tehdä. Eli kaikenlaiset tämmöiset niin kuin läpinäkyvyys tulee enemmän ja enemmän esille. Monella alkaa olla enemmän selvätietoisuutta, selvätuntoisuutta, selväkuuloisuutta ja sen kaltaisia yliaistisia toimia. Tai he tietävät vain asioita, että onko joku asia todempi vai vähemmän tosi. Eli vertaamalla esimerkiksi kumma energia on valoisampi.
parempi. Se, joka on valoisampi, niin on siihen valintatilanteeseen nähden selvästi parempi. Vaikka hyvää ei välttämättä kumpikaan olisi, mutta valintatilanteeseen nähden niin semmoinen vitsi, että kahdesta huonosta pitää valita se parempi, että ei ihan sitä huonointa kuitenkaan. Eli ollaan epätäydellisessä maailmassa joka tapauksessa. Ja ollaan epätäydellisiä olentoja, mutta tehdään parhaamme, niin muuta ei voida. Ja sitten silloin, kun kohtaa, niin kuin itse on saanut joskus kohdata, niin näitä todella korkeita olentoja, niin luulot lähtee. Sen takia minä painotan sitä, että kyllä me ollaan aika ameba-asteilla kyllä täällä ihmiskunnan, maan ihmiskunnan kehossa ollessa. Eli matkaa on, en halua tällä masentaa ketään, mutta jokainen yritys palkitaan kyllä ruhtinaallisesti. Yksikään yritys tai onnistus ei taatusti mene hukkaan. Se pätee ihan paikkojen puhdistamisessa, kodin energisoinnissa. Eli niin kuin puolisoni, avopuolisoni Hanna-Maria, että järjestä kotisi, järjestät elämäsi. Eli minusta se on aika hyvin sanottu. Eli me on ruvettu täällä tekemään sille, että vanhaa menneisyyttä pois, uutta sitten helpompaa vähemmän tilalle, materiaalista puolta ja aikaa sitten vähän enemmän tähän muuhunkin juttuun. No tällainen se on, eli paikkojen puhdistaminen ja tällainen sallitulla, siis viisaalla määrällä. Joskus niistä paikoista nimittäin lähtee mukaan salaa matkustajia, vapaa matkustajia, ja henkilöt ei välttämättä itse tiedä, että vapaa matkustajia on mukana, ja sitten ne saattaa kulkea sitten jonnekin toiseen paikkaan ja jäädä sinne sitten, niin kuin sanotaan, kiinni syystä tai toisesta. Eli kodin puhdistaminen olisi hyvä tehdä viimeiseksi ennen kuin nukahtaa, eli puhdistaa koti, puhdistaa auransa ja energiansa, tonttinsa, jos asuu omakotialueella. Tänne on viritetty näitä. Siinä on pohjan tähteen oleva pilaari, siellä on sitten Siriukseja. Pistin tässä toisessa, ei viime nyt menneenä kesänä, vaan tätä edellisenä kesänä käärmeen kantajalle oman pilaarin. Että siellä on kolme pilaaria, sitten eri pilaaria tai eri tähdistöihin olevia kivirakennelmia. Niin sitten joku sanoo, ennen kuin minä rupesin enemmän tekemään niitä, että mitä täällä tontilla on tapahtunut, kun tuolla tontin rajalla muuttuu energia. Mä sanon, että minä laitan sinne muutaman kivipilarin, kolme semmoista päänkokoista kiveä päällekkäin, josta on suurin alhaalla ja pienin ylhäällä ja keskikokoinen keskellä. Eli se on tämän kolminaisuuden, sanotaan, antenni, eli ottaa kosmista energiaa, luo tavallaan tietynlaisen paikallisavaruuden siihen, sitten siihen, missä nämä pilarit on, ja sitten vähintään kolme olisi hyvää, kellä on tonttia, niin yksi pohjoiseen, yksi itään, yksi sitten länteen. Eli se tekee semmoisen kolminaisen muodon, vaikka se ei olisi ihan symmetrinenkään, niin se energisesti voi olla tarpeeksi hyvää. Jos on taas oma koti, tässä sanotaan asuntohuoneisto jossain kerrostalossa, niin kyllä sinne voi nyrkin kokoisista kivistä rakentaa niin sanotusti koristeet. Eli yksi pohjoiseen, yksi itään ja yksi sitten länteen. Niin sanon, että herkät ihmiset tuntee, kuinka se ilmapiiri muuttuu. Mitenkäs, onko tullut kysymyksiä? Tuossa olisi vähän niin kuin naisen ja miehen energisestä lähestymistavasta, rakenteellisesta energiarakenteesta, eli nainen reagoi tietystä syystä niin kuin tunne vahvemmin vastaavasti kuin mies, eli jos on 10 tasoasteinen nainen ja 10 tasoasteinen mies, niin naisen eetterinen on varautunut plusmerkkisesti ja fyysinen miinusmerkkisesti, ja miehen taas on fyysinen plussa ja eetterinen on miinusmerkkinen. Syntyy tämä sukupuolten tietynlainen vetovoima, mutta siinä myöskin on tämmöinen, että naisten intuitio on sen takia herkempi ja nopeampi ja sanotaan ymmärrettävämpi, selkeämpi, koska se on jo auki ylöspäin. Mies taas ketjuttaa älyllä, niin kuin naiset Venukselta ja miehet Marsista, semmoinen kirjakin on. Minä naureskelin aikanaan, kun luvin, kun siinä on aika niin kuin tehokkaasti näitä esimerkkejä annettu, että minkä takia ne luolaan vetäytymiset on ja se naisen vuoristorata-efekti kuukierron mukaan, niin
mitä edistyneempi sielu on, sitä vähemmän on luolaan vetäytymistä, sitä vähemmän on sitten tätä vuoristorata-efektiä tarpeen tehdä, koska henkilö pystyy käsittelemään reaaliajassa, ettei ongelmia kasaudu eikä sitten synny sillä tavalla. No, mikä on, Kalevi, sun ajatus tämmöisestä, kun katsoo tätä meidän maailmaa nyt tällä hetkellä, niin enimmäkseen miehet tekevät näitä suuria linjauksia ja naiset piipertää sitten niitä jotain päätöksien pikkutarkkoja, nihilistisiä sääntöjä, noudattamisia ja muita, paitsi että nyt on niin kuin monessa maassa tämä nuoret naiset, kokemattomat, elämää kokemattomat nuoret naiset jotenkin päässeet tähän kummalliseen kvinoutuneeseen tilaan, jossa he sitten laativat siellä näitä, toki varmaankin jonkun miehen, esimerkiksi tämän kuuluisan nollauskirjan kirjoittajan ohjeiden mukaan sitten näiden valtioiden johdossa, niin onko sulla mielipidettä siitä, että, tai näkemystä siitä, että olisiko se niin kuin yhteistyö, olisiko se miehen vai naisen parempi niitä suuria linjoja katella ja sitten niin kuin niitä askelia, kuinka ne tehdään, että miten mennään niihin päämääriin? No noin. Sanotaan, että mitä kokeneempi sielu on tekemässä, olipa kummassa kuorossa tahansa, niin sen viisaampia päätökset on. Ja yleensä elämän kokemus, vuosikymmenet, rapsii aika paljon semmoisia asioita pois, mitkä nuoruuden hulluudessa oli niin kuin ehdottomia, että niistä ei voinut luopua. Ja sitten jos on vielä egoisminen lähtökohta, että on semmoisessa uraputkessa, että minä tiedän, muut ei. Ja sitten pääministerikin näyttää mallia, että ylikävellään kansalaisvetoomukset ja kaikki, että he tekee päätökset ja sitten ei edes käsitellä, vaikka kansalaiset on yli 50 000 nimeä pistänyt johonkin tämmöiseen vetoomukseen alle, niin se on jo törkeyden huippu. Eli tämä ylilyönti siitä, kun naisten energia alkaa vahvistua tässä niin kuin vesimiehen aikakaudessa ja miesten energia vetäytyä taustalle, niin saattaa aikaan saada tuon tyyppisiä juttuja, samoin kuin tuokin musta magia voi hetkellisesti vahvistua valkoisen magian rinnalla, mutta se sitten niin kuin heikkenee ajan kanssa, niin tämä kanssa tämä yltiöpäisyys ja hurmahenkisyys tulee katkerasti vielä käsittelyyn, ja asianomaiset kyllä huomaavat, että mopo karkasi ja pahemman kerran käsistä, niin kuin kansanomaisesti sanotaan. Kyllä sitä tulee vastuuvuorokauden, ja ne tulee olemaan aika lailla haastavat siihen, mitä ne kuvittelee. Ne yrittää erilaisilla muilla uutisoinnilla peittää sen vastuujutun, joka on rysähtämässä niskaan. Eli tarkoitushakuisesti tämmöisiä sensaatiouutisia ynnä muita pistetään sitten sinne, että kansan huomio menisi, ainakin osalta menee niihin, kuin että alkaisi miettiä, mitä täällä kulissien takana tapahtuu, mitä siellä vehkeillään kaiken aikaa mihinkä asioihin niin kuin kansaa viedään, jos ei sitä, tai sitten hyvin vaikeasti saadaan tietoa, eli se ei ole sillä tavalla niin kuin yleisesti helposti saatavaa, niin kuin tämän vallan tarkoitukseen ohjattu uutisointi on. Eli tuommoista, eiköhän siitä ollut jo vähäksi aikaa. Seuraavassahan tässä läpyskässä nähdään, että siinä on tämän Alice Peilin käyttämä mestari DK:n inspiroima seitenjakoisuus, kulttuuri, uskonto, filosofia, politiikka, finanssi, psykologia, taide. Eli terveydenhoito ja huoltohan kuuluu useammalle alueelle. Se ei ole pelkästään joko tai, että kun viskaat pillerin poskeen, niin hammaskipu lähtee ja tai sitä, niin se taas on joku toinen asia korjautuu, vaan nämä tiedostamattomat orjamaisesti vanhasta kiinni pitävät, niin ne yrittää väkisin pitää tämän
sitten kalojen aikakauden lähestymistä, vaan auktoriteettiuskonnon, että nuo tietää, mitä, mikä mulle on parasta. Sitten kun taas henkilöllä alkaa sydänkeskus avautua, niin hän huomaa, että kyllä se vaan on niin, että minä tiedän, mitä mulle on parempaa kuin tuon toisen lähtökohtaisesti yritetyt ohjaavat toimenpiteet, eli pönkittää vaan valtaa, eli tiedostavat sitten visio planeetan yksilöidestä ja hyvinvoinnista ohjaa näitä, jotka haluaa parempaa, oikeudenmukaisempaa, todempaa niin kuin toimintaa sekä oman elämänsä kautta että laajemmassa toiminnassa, esimerkiksi valtiotasolla. Jokaisessa porukassahan on oppositioryhmiä. Eli mikään ei ole täysin mustaa, mikään ei ole täysin valkeeta, koska ollaan kehityksen alla. Se on valitettavasti varma näin. Eli ollaan jossain siellä välimaastossa, ja sitten, eli itse kukin voi tietysti tunnistella omassa sisimmässään, mikä alue noista vetäisi vahvemmin, jos se olisi vain yksi alue. Ainakin vaikea on mulle sanoa, että jos mihinkä alueeseen kanavoisin energiaa, niin tällä hetkellä on tuo politiikka väkiselläkin siinä, että siihen on niin kuin joutunut, ei sinä enää kysellä, että oletko vai et. Ja sitten kun 2019 olin sillä keväällä eduskuntavaaliehdokkaana itsenäisyyden puolueen alla, kristallipuolueen niin kuin ehdokkaana, uudella maalla, siis Uudenmaan alueella, mutta eihän sillä käynyt kuinkaan. Jäljestäpäin ajattelin, että on se luojan lykky, että minä en tullut valituksi tuohon soppaan, mikä siellä on. Enkä tehnyt enää lisää karmaa siinä, että kerrankin kiiti, että luojan kiitos, ettei tuo toteutunut minun kohdalla. Eli kun kolme kertaa pyydetään jotain asiaa, se oli kolmas puolue nimittäin, joka pyysi minua ehdokkaaksi, ja kaksi muuta oli ja meni. Ja kun kolme kertaa pyydetään, on kolme laki, niin silloin pitää suostua. Ja sitten, koska se oli tämmöinen kuitenkin kristallipuolue ja itsenäisyyden puolue alla, niin se oli hyvin linjassa siihen elämän arvoihin ja katsomuksiin sillä hetkellä, ja on se vieläkin. Eli että en minä niin kuin karkuun juokse niitä arvoja, mitä siellä näissä asioissa käydään läpi. Olisiko tässä ollut jollakulla? Tuolla on tuommoinen kysymys, että kuinka vahvana tällä hetkellä tulee käsiteltäväksi kollektiiviset tunteet kautta kokemukset? Mitkä tunteet? Kollektiiviset, eli tämmöiset yleiset. No kyllä tulee. Eli jotkut, jotka on liian paljon herkistyneet, niin ne saattaa kokea yleiset, eli tämmöisen planeettatason pelot, ahdistukset ja tämmöiset, niin vahvempana kuin omaansa. Eli he on herkistyneet ja liian auki. Yleensä nuoremmat on keskimääräisesti sitä, ja vanhemmat on taas enemmän tätä valuralta porukkaa, että he joutuu erilaisilla harjoituksilla virittämään sitä herkkyyttä, ja nuorempien taas yrittää kaikenlaisilla mahdollisuusjutuilla niin saada sitä vahvuutta, noin pääsääntöisesti. Ja yksilölliset erot on tietysti vahvoja, ja sitten kun itse on sitä valuralta porukkaa ollut, niin minä en mennä millään muistaa aina että on sitä toistakin ääripäätä, että on niin herkkää, että kun puhaltaa, niin ne on köhnällään. Eli nuoremmissa käy sitten silleen, mutta kuitenkin heilläkin on eroja. Eli vahvoja eroja onkin, ja mitä enemmän tulee tämmöisiä muualta tulleita sieluja ensimmäisen maakehollistumaan tänne maapallolle, niin samassa suhteessa heille myöskin kopioidaan näitä kopiokehollistumia, jotka eivät ole heidän omiaan kokemuksia ihmisenä, maan ihmisenä, koska se ensimmäinen maakehollistuma on ikään kuin juurrutuskehollistuma tähän ihmiskiertoon, ja heillä ei ole siis karmaa niihin kaikkiin asioihin, vaan se kopiokehollistuma. Sitten kun katselee noita ihmisten kehollistumia, niin välillä miettii, että onko tuo kopiokehollistuma vai onko se hänen oma kokemansa. Ja sitten jos sattuu vielä niin olemaan, että henkilö on ollut kahdessa paikassa yhtä aikaa samana aikakaudena, niin onko se isompi sielu jakautunut, niin kuin nyt tapahtuu joskus, varsinkin identtisissä kaksosissa voi tapahtua, että sielu kahdentaa osaan energiaan, että se on kahdessa etäispäätteessä, eli nämä kaksoset tekevät sitten samoja asioita hyvin samaan aikaan, samalla tavalla, toisistaan tietämättä persoonatasolla.
No, mitä sä oot siitä mieltä, kun Viertomantereen Jukkahan siitä puhui tästä, että voi olla niin kuin, inkarnoituneena yhtä aikaa niin kuin eri kehoihin sama sielu, mutta ei niin kuin jakaantuneena, mutta inkarnoituneena. Miten sä sen selittäisit? No, hänen pitäisi selittää se itse, mitä hän tarkoitti sillä inkarnoituneena. Eli kyllähän se sieluenergia täytyy jostakin olla ja tulla. Eli silloin se, jos se on isommasta sielusta niin kuin lähtöisin pieni osainen, niin sen alkuperä saattaa olla sitten yksi suuri olento, mutta se on silti yhtä aikaa niin kuin useassa kehossa on saman isomman sielun niin kuin kausaaliohjelma. Eli kausaalitasoltahan se on se syy-ohjelma. Sitten on mentaali, astraali, eetteri, fyysisen paketti, niin siinä kohti persona voi toimia omaa sieluaan, eli buddhista tasoa ja siitä ylöspäin olevaa yksilöminus osuu osaansa vastaan. Eli tämä on kyllä mahdollista. Selvä. No sitten tuossa on näitä yleistietoja, varmasti asianomaiset tietävät ja huomioivat, eikä ympäristösäteily, kännykät, kaikenlaiset mastot, 5G ynnä muun, tämän kaltaiset asiat, niin minimoimalla niin pitkälle kuin se on mahdollista, ei se täysin ei päästä eroon missään, sama kuin nukkuminen. Eli luonnonkuituiset ja materiaaliset aineet, puinen sänky, ei missään nimessä metallikierrejousia eikä metallirunkoista sänkyä, koska se indusoituu, eli varautuu sitten henkilön niin kuin nukkuessa siinä ja samoin kuin pukeutumisessa kanssa, niin kyllä minun aikanaan piti pistää ihan alusasuja myöten niin muuttaa sille, että keinokuituiset niin pitkälle kuin mahdollista, niin puuvillaisiin, kaikissa se ihan mahdollista harrastetaan tanssia, niin on joissain sitten materiaaleissa mukana väkiselläkin sitä keinokuitua. Se ei olisi muuten ihan niin kuin se vaatekappale pysyisi kasassa. No sitten ravinto on tietysti se, että luonnonmukainen mahdollisimman jalostamaton ja oikeassa suhteessa oleva niin olisi se ihanne, mutta tänä aikana niin kuin tehoviljelyssä niin on kaikkea muuta ja apulantoja käytetään ja sen kaltaista, samoin kuin Afrikka on viety näitä kaikkea myrkkyjä, niin sitten sieltä tuo hedelmät tänne, niin tulee takaisin bumerangina sitten sitä samaa tavaraa, mitä esi länsimaat veivät sinne. Samoin kuin pukeutumisessa sitten värit, kaikki tällaiset, niin kyllä niitä kannattaa niin kuin huomioida, että miettii mihinkään tilaisuuteen on menossa, niin sen tyyppinen väri, mulla on tämmöinen vähän niin kuin violetin punertava, se ei välttämättä pimeässä näe, niin violetin tämmöinen punertava tuo pusero päällä tällä hetkellä, koska se tuntuu istuvan parhaiten tähän tilanteeseen, missä nyt ollaan. Tuolla on tuommoinen kysymys, että mistä johtuu, että unessa tiedostaa olemassa unessa enemmän kuin ennen, eli nykyään siis ilmeisesti tarkoittaa. No se, että hän on... Tämä kysyjä on sielutietoisesti aktivoitunut enemmän siihen korkeimman itsensä suuntaan, eli loppujen lopuksi tulee huomaamaan, että tämä fyysinen elämä on siis harhaa, vaikka se on kokemuksellisesti totta, missä me ollaan tässä kuoressa. Niin hän enemmän ja enemmän tulee tietoiseksi siitä, että pystyy niin kuin toimimaan sielun eri kehostokerroksissa aikaisempaa paremmin. Tuossa sitten on vähän noista sairauksista, eli sehän liittyy selvästi niin kuin pitkälti karmaan, mutta myös olosuhteisiin. Eli sama, siis kaksi eri henkilöä samassa olosuhteessa, toinen sairastuu, toinen ei. Siinä on toki perintötekijät isän ja äitin puolelta. Ne ei välttämättä ole aina parhaita mahdollisia, koska hyvistä vanhemmista, hyvistä perintötekijöistä on huutavaa pulaa jatkossa. Minä vaan kauhistelen sitä ajatusta, mitä nämä rokotetut ja tällaiset heidän jälkipolvensa, niin kuin, minkälaisia ongelmia saattaa tulla, niin kylmä hiki tulee pitkin selkäpiitä, kun ajattelee, että mitä sieltä voi tulla. Nyt on jo ilmennyt kaikenlaista. Ja eli ihmisen tärkein tehtävä on sielun kehitys. Yksi
fyysinen elämä on vain pieni osa sitä ketjua. Eli nimenomaan tämä ketjun ymmärtäminen, että miksi me ollaan tultu tähän, missä me ollaan. Eli se sairaus on erilaisia, niin sanotusti ei kukaan välttämättä varmasti toivo eikä odota sairastuansa, vaan se tulee, mikä on tullakseen ulkoinen tai sisäinen syy. Kyllä minä syövä on kokenut ja parantunut siitä, että kyllähän siinä kerkesi ajatella kaikenlaista, mutta selvä, jos tämä on minun ruutuliputus, niin silloin en voi muuta antaa mennä, mutta ei ollut sekään. Eli monta muuta juttua. No sitten tämä elämän säilyminen ja kehittäminen tuo positiivisen energiakentän, siis nimenomaan vahvistaa sitä värähtelyä. Ja mitä nyt on täällä materiaan pimeällä puolella tarkoitus? Ahdistaa, pelotella, luoda hysteriaa ja sitten nämä NS-kuonokopat, voi herra jestas, jos menee sanotaan puhaltaa kylmää lasipintaa, höyryä sen kuonokopan hengityssuojan läpi, niin silloinhan siinä menee myös toisinpäin tavaraa. Se on varma. Eli jos niin sanotusti virukset ja bakteerit, niin sehän menee kahteen suuntaan, jos on mennäkseen. Tai sitten se pitäisi olla umpina, niin ei sen läpi kyllä hengitäkään. No sitten, mitä syödään ja juodaan, pitäisi olla tietysti periaatteessa mahdollisimman luomu, puhdasta, jos se on niin kuin, mahdollista. Ja mieluummin sitten, jos olisi niin kuin sellainen ihanne, että pystyisi niin kuin tuottajilta suoraan ostamaan ja sitten saamaan ruokapiirejä on olemassa. No, sairaudet on yleensä erilaisten niin kuin energian epätasapainottomuutta, siis ei ole tasapainossa energiat. Ja sitten sielu voi yhtenä vaihtoehtona lähteä vetäytymään pois, mutta se ei välttämättä, meillähän on kolme vaihtoehtoa. Ensisijainen vaihtoehto, jossa henkilö, elämän tietty ohjelma on laskettu sillä tavalla, että hän, jos päättää lähteä siinä, niin selvä. Toissijainen vaihtoehto tulee, jos henkilö valitsee sen vaihtoehdon sille, että elämä meni hatelikkoon, korjataan nuo ja nuo. Hän saattaa vielä saada kolmannen vaihtoehdon sen jälkeen. Mutta taas, että se on niin monista asioista kiinni, että ajallisena, rajallisena, vajavaisena olentona en voi vastata täsmällisempää, eikä ole valtuuksiakaan yrittää spekuloida, koska karman neuvoston viisaat sen pystyvät tyhjentävästi vastaamaan asianomaiselle itselleen. Ja sairaudet niin kun, vaativat niin kun ymmärrystä, kyllä tämä ihottuma, minkä minä sain mystisellä tavalla käsineestä, kumihanskasta, jos on vuori, niin nyt on puoli vuotta mennyt sen kanssa. Niin minä sanon, että et pääse mihinkään karkuun. Joka puolella on se semmoinen niin kun atooppinen ihottuma, mutta nyt se on ruvennut helpottamaan. Sen verran voin sanoa mainostaa tätä Amplia tuolla Tampereella. Sieltä rupesi löytymään. On käynyt ihotautierikoislääkärit ja kaikki läpi sillä tavalla, kun pystyy. Ja kaikki verikokeet, kaikki on otettu. No, yksi ongelma on ilmennä. Radioaktiivista säteilyä on vieläkin 5 kertaa se määrä, mitä yleensä ihmisillä on. Tarkoittaa sitä, että 2010 yrittivät vapauttaa minut silläkin tasoille, mutta eipähän tuo onnistunut sekään. Siinä on Suomen navalu, niin tullut hyvän tehtyä. No, joka tapauksessa niin kun vapautumista ja avautumista uusilla mahdollisuuksilla, No sitten sairaudet johtuvat kaikesta perimästä ynnä muista olosuhteista. Sähkömagneettinen säteily on muuten yksi, joka aiheuttaa jatkossa enemmän ja enemmän kuormitusta. Sitten ajattelematta kännykän käyttöön, no minä vähän aikaa puhun, menee 15 minuuttia, menee puoli tuntia, aivot paistuu. Ja nykyinen mittaus niin, ja luokitus Suomessa varsinkin, niin silloin kun lämpö muuttuu, niin sitten on niin kuin haitallinen, kun se vaurio tapahtuu ennen kuin lämpö muuttuu. Eli näin on tutkimukset muualla maailmassa kertoneet. Eli olisiko tuossa tullut, ei meillä tai enää hirveästi aikaakaan olla. Oho, kello on no, minä vetän sen. Mennään sen aikaa, Kalevi, kun tarvii mennä. Ja niin. Sitten me voidaan meditoida sitten sen jälkeen, kun tämä esitys on päättynyt. Niin. No, ei tässä paljon ole. Niin, no tässä me pikkasen kerrataan sitä, mitä oli tuossa
Eli täällä kyseessä on niin kuin meistä elävistä niin sanotusti kuolevaisista muodostunut erikoiskriisinhallintajoukko, jonka tehtävänä on toimia silloin, kun sivilisaation täystuhoutumisriski on olemassa. Niin sitten tässä puhutaan kohtalon varajoukon jäsenillä on henkilökohtaiset suojelijat serahvit ja sitten niin poispäin. Eli niitä on kaikenikäisiä miehiä, naisia ja sitten perheen äidestä lähtien virkaihmisiin. Eli emme voi päältä päin tietää, miten vahva henkinen tehtävä jollakulla on. Eli yksi oppi, mitä mulle on tullut viime vuosina, on se, että älä ikinä yritä arvioida etukäteen tai arvioida ulkoisen olemuksen perusteella henkilöä, ei nuorta, ei vanhaa. Jopa pieni vauva saattaa, jopa pieni tämmöinen just kävelevä henkilö saattaa olla äärimmäisen niin kuin vahva henkinen lataus, niin kuin pikku aurinko. Niin senkin kokemuksen sain kerran, kun yhdelle tämmöiselle sielulle latelin. Nämä oli pitkällä, niin väsynyt tähän touhuun yhdessä kyläpaikassa. Ja sitten hänelle kerroin, että mitäs kun te ajattelit, kun läksit tälle pallolle ja etkö ole yhtään jo katuna ja kaikkea tämmöistä turhautumista laskettelin. Se tuli minun luokse ja pisti kämmenen minun suun päälle, niin silloin meni sulta hävettämään, että se ymmärsi ihan kaiken. Mä että anteeksi, kuule, että en minä tiennyt, että kuka sinä olet, että anteeksi vaan, mutta minä olen kuule välillä väsynyt, että tarvisi apua, välillä helpotusta. No kyllähän ymmärti, naurahti vaan. Tehtävät maaplaneetalla muodostuvat itse kunkin oman kutsumuksen mukaan. Kytkeytyminen erilaisiin ryhmiin virittyy tarpeen magnetismista. Eli se magneettinen, tietty tietynlainen sielumagneettinen vetovoima ohjaa yksilöitä, vaikka persoonatasolla nämä ei tietäskään, jos sille antaa tilaa. Ja kun sille antaa tilaa, niin voi tapahtua vaikka vallan mitä, niin kuin tämä mieshenkilö tässä tämän lähetyksen aikana kertoikin, että hänet ohjataan hyvin mielenkiintoisiin kohteisiin. Ja juuri näin se toimii. Eli side ohjataan, missä tarvitaan. Ja sitten tässä, että miksi meidän pitää pelätä. Pahin pelko on pelko itse. Ja sitten semmoinen levottomuus. Tänä aikana ei auta yhtään mitään pelätä ja sitten jännittää sitä tai sitten luoda vaikka minkälaisia mielikuvia siitä tästä tuosta vaihtoehdosta, koska näyttää olevan niin, että me, jos me kuvitellaan mitä on vuoden päästä, niin emme todellakaan voi tietää, onko se edes siellä päinkään. Sanotaan 2-3 vuotta sitten, jos joku olisi, 3 vuotta sitten, jos joku puhunut vaikka tämmöistä niin kuin koronatyyppisestä, tämän pallon laajuisesta hysteriahallintasysteemistä, joukkojen hallintakokeesta, niin ei olisi uskonut kukaan. Eli minä viisastelinkin sinne alkuun, että 2020, että me ollaan Suomen suurimmassa avovankilassa, kun tämä Uusimaa oli suljettu tuossa Mäntsälän. Pohjoispuolella oli siellä barrikaadit ja poliisit teihin varsilla, että menisi matkaan ja niin poispäin. No sitten tuloksena on se kaikkiallinen viisaus, joka ylittää kaiken ajallisuuden, rajallisuuden ja paikan niin kuin tilanne-energiasidoksen. Se ei ole sidottu aikaan, paikkaan, tilaan, vaan se on paljon enemmän, se on kaiken yläpuolella. Sitten kun lepäämme tietoisuudessamme ehdollistamattomuudessa kaikkien elämänvirrassa olemme vapaita persoonan pelosta. Täytyy sanoa, että tuo Nona Toivonen, ja hän on tehnyt nämä kuvitukset, taidot näihin 4 viimeisimpään kirjaan, niin hänen kalvoja on nämä useat, niin kuin tämäkin. Eli hänellä on hyppysissä tuo taittopuoli, kyllä, ja graafikkona on saanut sitten koulutuksen näihin hommiin, että tulos on ainakin tuottanut jatkuvuutta. No sitten me olemme juuri niitä tukijoukkoja, joita myös itse odotettiin tulevan, että huijaa. Eli meidän täytyy siis alkaa luottaa itseemme, että meidän pitää tehdä se tehtävämme, mitä me varten ollaan tässä kehollistumassa, tässä maassa, tässä ajassa, tässä paikassa, mikä nyt kukkuakin missä on. Olemme niitä
galaktisia sotureita ja asemme on pitkään myyntynyt kärsivällisyys. No kella on, kella ei. Kyllä mulla on ainakin sen verran kaksi tulta, kun on tuota leijona ja tuo jousimies, niin välillä saa tarvita sitä vettäkin. Okei. No niin, tulevaisuuden asemme on vastuullinen ajattelu ja sen ilmentäminen, eli nimenomaan vastuu. Mitä tästä seuraa? Kuka tästä hyötyy? Miten me voidaan sitten palata siihen normaalimpaan, ei uusi normaali, vaan normaalimpaan ihmisarvoiseen elämään, jossa oikeudenmukaisuus, viisaus, tasapuolisuus ja kaikenlainen tämmöinen niin kuin kohtuullisuus, suhteellisuus on niin kuin vallitsevana ja hallitsevana. Meneillään on useamman kosmisen vuoden suunnitelma ja universaalisen vaihto-oppilaiden sekä tähtijärjestelmien välinen taso-uudistuminen. Siihen liittyy ne 7 aurinkokunnan juttu on sitten siinä. No joo. No, mites Kalevi nyt sitten, kun niin kuin tässä hirveän monet on puhunut siitä, että kun aikakäsitys on hävinnyt jotenkin ja tuntuu, että elää yhtä aikaa monessa ajassa. Kyllä. Ja myöskin sieltä tulevaisuudessa, mutta sitten ei näkään kuitenkaan kauhean selkeästi siellä tulevaisuudessa vallankaan niin kuin sitä, mitä siellä on. Se on. Eli allekirjoitan tuon, koska koen välillä, että niin kuin tässä omaa kotieläjänä puuhastelen kaikkia puita, teen kolan lunta, kiinteistöä kunnostan silleen, niin on mahdotonta sanoa, onko mulla mennyt 20 minuuttia vai tunti vai silleen, kun sinä sitten kaikenlaista tulee mieleen ja ajateltua ja sitten nähtyä ja koettua. Eli tässä on juuri sellainen tilanne sitten kaikessa suhteessa, että on vaikea sitten niin kuin tahdistaa ja tunnistaa, että kyllä siinä ollaan niin kuin moniulotteisempia, ei olla niin sidoksissa tähän lineaariseen aika-energiaan sillä tavalla. Eli ollaan tässä niin kuin lineaarisessa aikatilassa niin niin vähän vapaampia. Kissanauku takana, jos joku ihmettelee, mikä ääni siellä kuuluu. No niin, että kyllä se silleen on. Sitten tuossa on kirjallisuutta, tuo ykköskirja on enää ruotsiksi saatavana, tuossa on kakkos-kolmos yhdistelmä sitten nuo aikaisemmat, ja täällä on sitten tämä kuuluisa käärmeen kantaja ja solaarinen soinnuttaja, joka tulla putkahti sitten 11. päivää, koska se 2.3. aika menee niin nopeasti. Kuitenkin tässä tämän vuoden alkupuolella tuli noin kuukausi sitten suunnilleen kirjapainosta, ja siinä on näitä vinkkejä sitten, mitä tämä kirja suurin piirtein sisältää, mutta sen sanon, että niin kuin on vinkattu, että kyllä ne tulevat sukupolvet sitten vasta on ne, jotka oikeastaan lukevat tätä, että tämä on pari 30 vuotta vähän niin kuin edellä aikaansa, mutta on niitäkin, jotka tarvitsee sitä itsekin välillä mietin, kun kahtelen, siellä on Jukka Virtomantere ja monen muun juttuja, niin astrologiasta ja sitten ajatuksia sinne tänne, muun muassa Hannelin pohdiskelua siinä ja kaikenlaista tällaista. Eli suosittelen tutustumaan siihen sitten tietenkin näihin kaikkiin muihinkin. Jokainen nuista omaa kokonaisuutensa sitten, että se ei ole niin kuin, mikään varsinaisesti suoraan mikään niin kuin jatkokertomus, paitsi tietysti tässä Ajanvirran ajatuksia kirjassa, niin siinä pohjustan tätä tasoaste juttua, jossa tässä käärmeen kantajassa sitten teen sen, että nyt toistaiseksi en näe tarvetta enää palata siihen, koska tuo 7. kirja, niin vihkosia todennäköisesti tulee myöhemmin, mutta ei enää näin paksua kirjamuotoista juttua, että kyllä se 7. kokoaa kaikki, ja siinä on 3 osiota, jonka niin kuin ympärillä tämä kasva, eli numerologia, astrologia, sädeoppi. Eli niiden 3 tukijalan ympärille se rakentuu, ja rohkeinen väittää, että tulevaisuuden kasvatustieteiden perusta on pitkälle niin kuin henkisvoittoisesti juuri noihin 3 asiaan kytköksissä. Tosin se on paljon laajempi ja niin poispäin, mutta kuitenkin on siihen suuntaan selvästi näyttöä olemassa, että näin se näyttää menevän. Mutta annettaisiko nyt Hannelelle se sanavuoro?
Kysytään nyt sitten vielä, että onko ihmisillä, teillä ihanilla ihmisillä siellä jotain kommentoitavaa, kysyttävää vielä Kalevilta? Chatissa oli kysymyksiä, Anne. Chatissa on muutama kommentti, siellä ei varmaan, olisiko muutama kysymys jäänyt sitten kysymättä? On, siellä ihan lopussa on kysymys ainakin. No, kun sä nyt luet sieltä. Tällainen kysymys täällä on, että ovatko sellaiset lapset ja nuoret kosmisia sieluja, joilla on paljon keskittymisongelmia? Noin. Se on kaksiteräinen miekka. Eli täytyy jonkin verran pystyä keskittymään, että pystyy niin kuin pitkän jatkuvuuden prosesseja viemään läpi, mutta taas tämä keskittymisongelma on suhteellinen käsitys, koska on erittäin hitaan syklin tätä perusporukkaa enemmistönä, jonka sääntöjen mukaan kouluopetukset ja muut menee. Sitten on nopeamman syklin, tiheämmän syklin porukkaa, joka kyllästyy siihen, kun mennään niin hitaasti kuin etana kuuvalossa. Ja sitten on vielä tiheämmän syklin tätä erittäin uutta sakkia, joka on kaikkein tiheämmän syklin omaavia. Että he niin kuin vilkaisevat, niin he tietää niin kuin läpivalaisuna tietyllä tavalla sen tilanteen myöskin, mitä on ollut ennen ja jälkeen. Eli heillä on ikään kuin symbolisesti röntgen katse saada sen ajan energiat ennen ja jälkeen siitä tilanteesta, mikä siinä on ollut. Mutta kuitenkin kyllä tietynlaista keskittymistä edellytetään semmoisessa niin kuin suurempien prosessien jatkuvuudessa. Muutenhan ei tule oikein tolkkua. Ja sitten taas suuri enemmistö ei pysy mukana, jos sieltä täältä otetaan niin kuin runoja. Minä en oikeastaan älyihmisenä ole ikään kunnolla runoja pystynyt ymmärtämään, että mikä niissä on tolkkuna. Tietysti kalevalaiset runot ja nämä, niin niissä on joku semmoinen riimitys ja tämmöinen soinnutus, syklitys. Mutta taas tarkoitan sellaisia runoja, jotka on näitä uudempia, uudenmuotoisia juttuja. Hetkinen, siellä on nyt jotain kommentteja taas. Niin. No enemmän kommentteja, eikä niin suoria kysymyksiä ole, mutta... Niin. Oikeastaan tuommoinen kommentti tai kysymys. Siinä lukee, että kysymys. Kun välillä tuntuu, että keho on kuin irrallaan sielusta ja vaikea juurtua kehoon, jota tässä kuljettaa mukana, mitä se kertoo itsestäni? Unohdetaan määritelmät esim. Mitä psykiatria tarjoisi, traumat siis pois lukien. Lapsesta pitäen ollut näitä, samoin pojallani tähtisieluksi sanottu, vai onko se juurikin vain korkeammilta tasoilta pomppimista? No kyllähän siinä on selvää, että kysyjällä ja vastaavilla henkilöillä, jotka ikään kuin on irti kehosta, että keho on siinä mukana kulkeva juttu, niin ollaan eri sielukehostokerroksissa välillä. Jos ajatellaan jotakin tilannetta, niin ollaan tavallaan irti kehosta sillä tavalla, että ei olla täysin, esimerkiksi autolla ajo saattaa olla niin kuin jo riskaapeli, jos liian paljon irti kehosta, että se menee niin kuin motoriikalla sitten silmät auki, moottoritietä päästelee, että se yksi, kaksi hätkähtää, että herran jestas, missä minä olen menossa, niin semmoisia saattaa tapahtua, mutta kuitenkin tarkoitus olisi, että tarkkaavaisuutta niin kuin edellyttävissä tehtävissä tilanteissa, erityisesti liikenteessä, niin pitäisi yrittää olla mahdollisimman paljon. Siinä taas sitten ajaa sinne levikkeelle jonnekin ja vetää se pienet meditaatiot, sitten taas helpottaa. Mutta joskus tarvitaan niin kuin energiaa jonnekin, ja henkilöt on lupautuneet auttamaan tarvittaessa tämän suuren suunnitelman mukaisesti, että he on käytettävissä, niin silloin henkilö on jossain määrin niin kuin poissa olevan tuntuinen kehostansa, niin että kokee, että mitähän nyt tapahtuu, kun tavallaan pitäisi olla tässä, mutta sitten jokin voima vetää selvästi ylöspäin, jossa on sitten se niin kuin energinen tarve auttaa
ja sitten niin kuin kytkeytyä jonkinlaisiin järjestelmiin, verkostoihin tai linjauksiin, mikä kenenkin kohdalla siinä tilanteessa on niin kuin tarkoitettu. Mä mietin semmoista näkökulmaa, kun meitä on eri ikäisiä ihmisiä elää tätä nykyhetkeä. Itse olen elänyt vähän pidempään ja ihmetellyt matkan varrella asioita, ei ehkä niin tietoisesti, mutta vaistonvaraisesti. Ja sitten kun olen tajunnut tai saanut niin kuin täysin toisen näkökulman tänä päivänä, niin olen tajunnut, että no sitä mä olen vaistonut ja sitä mä olen ihmetellyt. Ja että on jonkinlainen semmoinen tietoisuuden siemen ollut mukana, mutta mä ajattelin, että me elämme tässä hetkessä vanhempia ja nuorempia ja näitä pieniä, ja me ollaan niin kuin kaikki eletään nyt tätä aikaa. Mikähän mulla oli jutun juoni, kun alkaa selostaa pitkästi. Kuitenkin, jo, mikä tämän porukan tarkoitus on, miksi me on valittu, mikä sun näkemys on, että miksi me on valittu elää tätä hetkeä? No sen varmasti pystyisi Karman neuvosto jokaisen kohdalla niin aika hyvin sanomaan, miksi valitsit sen kehollistuma-ajan, miksi sait sen syntymäajan. Päivässä saadaan persoonan koodi, sitten kuukaudessa sielun se energiakoodi numerologisesti, ja vuodesta sitten tulee tämä henkishierarkinen energiakoodi. Niitä on laskeskellut ihmisille, tulee aika mielenkiintoisia lukuja esimerkiksi edesmenneelle isälle ja äitille, laski heidän tuloaikansa, heidän lähtöaikansa suhteessa meihin kolmeen lapseen ja silleen, niin se on jännä, miten se on niin kuin ohjelmallisesti selvissä, selvät yhteydet, että se ei ole vahinko. Eli se on niin kuin ryhmäsuunnitelma, täytyy olla mukana. Ja tietysti kun on rotujen suunnitelmat, laajemmat suunnitelmat, kaikki tämmöiset koko ihmiskuntaa koskevaa, koko planeetta järjestelmää koskevat suunnitelmat, alkaen kivikunta, kasvikunta, eläinkunta, ihmiskunta, deva, enkelikunnat ja niin edelleen korkeammat tasot, niin kyllä siinä ristiin rastiin mennään ja eri-ikäiset ihmiset taas aktivoivat sillä tavalla selvästi toisiaan niin kuin huomaamattaan, eli se sieluheijastelu, vaikka ei puhuttaisi yhtään sanaa, se näyttää selvästi vaikuttavan. Eli tapauksia, jossa henkilö tulee sanomatta yhtään sanaa niin huoneeseen, niin kaikki pälyilee katsomaan, kuka tuli, mitä tapahtui. Eli hänen auransa lävähtää siihen huoneeseen, mutta se energian luonnetta ja olemusta jossain määrin, koska se herkät ihmiset tunnistaa, ne rupeaa pälyilemään, että hei, mitä tapahtui, kuka tapahtui, mitä tapahtui, vaikka kuka puhuisi mitään. Niin. Joo. Nyt ei ole ainakaan uusia kysymyksiä tuolla chatissa. Ruvetaanko me tässä nyt sitten kiitellään Kalevia, ja Hanna oli siellä vissiin siellä taustalla jossain, vaikka ei nähtykään. Kyllä hän oli ajoittain tuossa taustalla, ajeli tuota kissaa naukumasta poikkeen. Joo, joka tapauksessa niin tosi hienoa, Kalevi, että tulit meille tähän Zoomiin tänä iltana, ja varmasti olisi paljon lisää keskusteltavaa, ja tiedän tuon sun tahtis, että kun sä esitystä pidät, niin siellä on paljon kuvia ja hyviä tekstejä ja puhetta riittää. Meillä oli nyt tämmöinen pieni 2 tunnin pätkä, niin tämä on ollut nautinto nyt varmasti monelle. Kiitos, Kalevi, tosi paljon. No, kiitos jokainen osanottaja. Ja tällä hetkellä onko tuo totta, että 42 olisi täällä paikalla vai mikä luku tuolla? Joo, kyllä, tässä oli 42 osallistujaa, joo. Tällä hetkellä, siinä näkyy, on lähempänä. Oliko se 47 vai 48 jossain kohtaa? Et joo, tässä nyt oli siinä alussa 49kin jossain välissä. Joo. No selvä, niin, mutta ihan hyvä, ihan hyvä. Mutta joka tapauksessa kiitän kaikkia osallistujia. Yhdessä luodaan energia, yhdessä luodaan jatkuvuus, eli pidetään lippu yllä, että, ja annetaan nyt Hannelle tämä vauhtipyörä sitten, että päästään sitten eteenpäin. Joo, eli tarkoitus oli todellakin niin kuin pitää toi tai semmoinen lyhyt meditaatio tässä näin, ja niin kuin meillä on joka
joka perjantai ollut sellainen ja pyritään lisäämään valoa tällä planeetalla ja itsessämme ja planeetalla, niin sellaista nyt sitten voitaisiin tämmöinen lyhykäinen tehdä ja ne voi jäädä mukaan, ketkä haluaa jäädä ja joka kokee, että nyt riitti tälle illalle, niin voitte ihan rauhassa poistua, että ei mitään hätää, mutta mä varmaankin laitan tuon tallennuksen nyt poikki. Vai pitäisikö meidän jatkaa se tallennus niin kauan, että ollaan saatu meditaatio ohi? Ihan voit tehdä niin kuin haluat. Joo. Elikäs. Minä katkaisen sitten.